takaa ihan vitusti sun ääni. Vittu 63 KS on hyvin helvetti tän nopea. Vittu nopeita saatana. Ei. Niin siis tätä on fiksattu. Ei mulla sulle kamat itse asiassa. Aseessa boksi, mutta boksiaseessa eiku mitään mitä vittu? Onko toi patroloinut tossa? On flash. Mä menen Akuna pihalle. Mä menen Akuna ja SMG Invis pihalle. Anni, mä toisit rokotelemassa. Kato meidän sen. Joo. Tää saattaa vähän kirpistä. Tää tuli pihalle. Älä, kapu. Uh-oh. Aha! Älä, pääsään träin. Purkkikaa vaan vittu. Ei, 3. Meitä 340 näkyy. Ja aimaan meitä vähän juoksettu tällä. Tätä otin nakkuja. Älä meitä beissiin. Tää vaan lentelee. Ei! Vituki! It's our! Multa lenstä. Haittaa. Ei vittu! Hyvä. Mitä vittu? Kokeilepa muhun sluugiin ja sitten pody. Tää saattaa kyypästä. Ammu keskellä pody vaan. Näitä huppei päivää. Näin. Mä oon 64 HP. Ja sitten se kuuluu. Aika Ja meillä on 4C nepaa. Joku 160 explosiivää. 150 ammoa ja... Käydään skouppaa sitä paljon. Käydäänkö skouppaa? Black box is scanning, black box is scanning. Tähän oli satchelitin mulla. Mitä ne heittää se? Piinkäni. Joo, lähdetään meitä. I love this game. I love this game. I love you. Kaljana on 2 kaljaa. 2 Lidlin puunasta. Euro. 2 senttiä maksaa. Sandboxi! Onks hengis? Oh. Kivel 1, kivi pelaan kierrosta en tiiä, mut naku siellä kivivasemmissa aikaisemmin. Kerran. Ja tässä edessä. Tuplahdu jäi. Ei. Kulkin. Yksi tuli katolle. 2 hengisiä vaan. Yksi on vittua. Ei oo. Ihan katolle 2. Mä oon nyt niinku
En oo ihan ylhäällä, mä oon niinku yks niitten alapuolella. Siinä kopuja alapuolella mä oon. No ihan tosta korkeamasta on. Avikal yksi. Avikal toista. Avikal kahdesti yksi. Yksi ei fulli. Mä näen sen. Pelaa aika. Osui kerran. Kahdesti. Taisi ehkä jäädä. Downi. Vittu, tuolla oli volta. Vittu toi tekee lämää. Space. Osuus jäi. Kun toinen. Nyt on 4. Mä pistän tähän LMG-sprayt. Yksi. Jatketaan matkaa. Onko tää niin ihan? Varaudu. AK käteen. AK käteen. Mitä vittua me tehdään? Ei vitussa. Oli hyppii venä 2 kittiä northeast. Osui pari. Osui sitä Wolfer. Mä teen tosta kyllä näin kyllä. Vairutin. Laita tänne loukunutuun ja me lentää vaan. Mä lentää tähän Osui. Auto.